Joo, huomenta ja kiitos järjestäjille, että ollaan saatu tulla pitämään puheenvuoroa länsirannikolla tehdystä kehittämistyöstä. Mun nimi on Anniina Kaittila. Ja mä oon Sami Allen, sosiaalityöntekijä Salon Sointun tiimistä. Tehdään paljon tarpeen arvioita, mutta Anniina kertoo ensin hänestä ja mä kerron sitten vähän myöhemmin sitten, mitä se käytännössä, miten me ollaan yritetty soveltaa sitten. Jes, hyvä. Tämä on nyt tämmöinen todellinen pikaesitys LATU-mallista. Sen verran työskentelyn taustasta, että LAPE-hankkeen loppuvaiheilla 2018 syksyllä todettiin, että länsirannikon alueella haluttiin vielä tarttua tähän lasten kaltoinkohtelu- ja lastensuojeluteemaan. Ja lähdettiin tämmöisen neljän kehittämiskokonaisuuden kautta viemään tätä asiaa eteenpäin. Ja yksi niistä oli tämmöinen, mitä kutsutaan nyt LATU-malliksi. Eli semmoinen yhteisen arvioinnin malli niissä tilanteissa, joissa niin kuin lastensuojelulla herää huoli, että onko lasta perhe kohdeltu, onko hän kokenut väkivaltaa. Ja tämä sopisi sekä meidän ajatuksen mukaan, voisi sopia sekä palvelutarpeen arviointeihin, kuten sointutiimissä, että sitten asiakkuuden aikaiseen tilanteen arviointiin. Jes, minkälaisiin tarpeisiin tämä LATU-malli voisi vastata? Mikä meidän työskentelyä silloin ohjas? No, lasten kaltoinkohtelun teeman kanssa ollaan paljon tehty viime vuosina töitä, mutta edelleen tuntuu vähän siltä, että meillä on vähän epäselvyyttä käytännöissä ja puuttuu semmoinen yhtenäinen toimintatapa lastensuojelussa näihin tilanteisiin. Ja sitten toisaalta meillä ei ole semmoista niin kuin tutkimusperustaisen tiedonkeruun välinettä tai työkalua ollut tällä hetkellä, ja se oli sellainen, johon siitä meidän työryhmästä tuli niin kuin iso tarve, että toivottiin jotakin kättä pidempää sinne lastensuojeluarkeen. Vaikeus tunnistaa ja nimetä tilanteita kaltoinkohteluksi, sellaiset tilanteet, jos on työntekijällä huoli, että onko tässä perheessä jotain, mutta ei saa oikein kiinni, että mitä se olisi. Ja sitten tuo viides kohta, että vaikka tässäkin ollaan menty viime vuosina paljon eteenpäin, että miten lastensuojelu ja poliisi tekee yhdessä työtä ja oikeuspsykiatriakin siinä mukana, niin miten jotenkin se lapsen suojelutarpeen arvio lastensuojelun puolella ja sitten se rikostutkinta voitaisiin erottaa omiksi prosesseiksi ja miten siellä lastensuojelun puolella sitten näissä tilanteissa työskennellään. Tuossa meillä oli ihan superhyvä työryhmä tätä asiaa miettimässä. Varsinais-Suomesta, Satakunnasta, Pohjanmaalta väkeä lastensuojelusta, arviointitiimistä, sosiaalipäivystyksestä, järjestöstä, yrityksestä, oikeuspsykiatrialta. Meidän työryhmä tosiaan oli koossa tuonne viime kevääseen saakka, ja nyt me ollaan hiukan semmoisella pienemmällä porukalla sitten vielä tätä asiaa viety eteenpäin. Päivi tuossa äsken hyvin kertokin laadukkaan lapsi- ja perhelähtöisen arvioinnin perusteista, ihan lyhyesti siitä, että minkälaisille ajatuksille tämä LATU-malli perustuu. On ajateltu, että tämän on tärkeää olla lapsikeskeinen, ja vanhemman ja lapsen edun ollessa ristiriitainen, niin päätösten tulisi aina perustua lapsen etuun. On tärkeää varmistaa se, että sekä lapsi että hänen perheensä tulee kuulluksi ja osalliseksi siinä arvioinnissa. Ei arvioida jotenkin ylhäältä päin sitä perheen tilannetta, vaan tasa-arvoisina kumppaneina pyritään tekemään sitä arviointityötä. Määrittelee riskitekijät lapsen hyvinvoinnille ja turvallisuudelle selkeästi niin, että myös perheen kanssa nämä asiat avataan. Rakentuu yhtä lailla sekä vahvuuksiin että vaikeuksiin. On monialainen ja on kokonaisvaltainen, eli huomioi sekä lapsen kehitykselliset tarpeet että sitten lapsen tarpeet niin kuin laajemmassa kasvuympäristössä. Ja on prosessina jatkuva, ei ole semmoinen pistemäinen, että jos asiakkuus vaikka jatkuu lapsella ja perheellä, niin on semmoinen työväline, jota voi jatkuvasti päivittää. Ja ohjaa sitten tukitoimien palvelujen järjestämisessä ja on läpinäkyvä perheelle ja avoin muutokselle. Näistäkin Päivi tuossa aikaisemmin jo mainitsi kansainvälisistä arviointimalleista, ja me ollaan pyritty tätä tekemään juuri sillä tavalla, että ollaan perehdytty aika laajasti siihen, että minkälaisia arviointimalleja maailmalla on käytössä, ja ollaan koitettu miettiä sieltä, että minkälaiset
tavat työskennellä sopisi tähän suomalaiseen lastensuojeluun ja arviointi, palvelutarpeen arvioinnin tekemiseen traditioon. Ja ollaan pyritty myös huomioimaan tämä systeeminen lastensuojelutyö sekä sitten e-risk-malli, josta hetken päästä kuullaan sitten vähän lisää. Eli ei haluta kehittää pistemäisesti jotakin sellaista, joka ei olisi niin kuin yhdistettävissä tähän muuhun kehittämistyöhön. Tämän latutilannearvion osat, siellä on tämmöinen työskentelyyn valmistautumisen materiaali, joka pitää sisällä esimerkiksi sitä, että miten arvioinnista kerrotaan perheelle, miten sitä arviointia avataan heidän kanssaan. Sitten on tämmöisiä kysymysteemoja. Ei ole haluttu lähteä tekemään semmoisia niin kuin tarkkoja strukturoituja riskiarviointimalleja. Ajateltiin, että semmoinen ei välttämättä tänne suomalaiseen lastensuojelutyöhön sovi, mutta kuitenkin haluttiin avata semmoisia kysymysteemoja, kysymisen tapoja, miten asioista voi kysyä, miten niitä voi ottaa puheeksi. Ohjeita havainnointiin, hypoteesityöskentelyyn, kriteeristö suojaavista ja riskitekijöistä ja sitten koontityökalu. Mä huomaan, mä puhun ihan hirvittävän nopeasti, kun yrittää katsoa kelloa. Tulkaa vaikka sitten väliajalla kysymään tai ottakaa myöhemmin yhteyttä, kun tästä varmasti menee nyt osaa sitten vähän ohi. Joo. Ja tässä on tämmöinen teoreettinen kehikko arvioinnin osa-alueista. Tämä on pitkälti tuon Pärin-Kristiinan käsialaa, kuten myös koontityökalu, jota kohta tullaan esittelemään. Ja tässä kohtaa voisi sanoa, että tosiaan meillä tätä latumallia, tämä ei ole valmis, tämä on edelleen keskieräinen ja kehitteillä, mutta tällä hetkellä tätä kokeillaan tuolla sointutiimissä ja sitten Profiamin sosiaalipalveluissa. Ja jos tämä malli näyttää sellaiselta, että ajattelette, että tämä voisi sopia oman kunnan sosiaalityöhön, niin olkaa ihmeessä yhteydessä, ilman muuta saa tulla mukaan pilotoimaan ja kokeilemaan, että miten tämä toimisi. Mutta tässä on tosiaan tutkimusperustaisesti haettu niitä tekijöitä, joita arvioinnissa on tärkeä kartoittaa. Täällä on tämä lapsen tilanne, lapsen ikä ja kehitykselliset tarpeet, vanhemman kyky vastata lapsen tarpeisiin ja perheen tilanteeseen ja ympäristöön liittyvät tekijät. Ja avataan sitten toi. Noin. Tämä on tämä varsinainen koontityökalu. Ja tässä on tosiaan ajatuksena, että tähän olisi hyvä koota sekä tietoa tapaamisilta, vanhempien lasten molempien haastatteluista, aiemmasta lastensuojeluhistoriasta ja ihan havainnoinnista perheen kanssa. Täällä on, huomaatte ne samat teemat, jotka tämä on kolmella sivulla, niin mä joudun vähän tätä scrollaamaan, mutta täällä on nämä samat teemat. Lapsi, vanhempi ja lapsen kotiolosuhteet ja kasvuympäristö. Ja näiden jokaisen teeman osalta kirjataan tähän taulukkoon vahvuudet ja voimavarat, riskitekijät, muutostarpeet, minkälaisten asioiden on tarpeen muuttua ja sitten tavoitteet ja yhdessä sovitut asiat. Ja nämä ranskalaisilla viivoilla tuolla esimerkiksi lapsen otsikon alla olevat teemat on sellaisia, jotka niin kuin aiempien tutkimusten ja näiden kansainvälisten arviointimallien mukaan on sellaisia, joita näissä tilanteissa on tarpeen sit kartoittaa. Ja meidän ajatus on, että tämä voisi olla sellainen työväline, jonka voisi ihan vaikka palvelutarpeen arvioinnin alussa ottaa perheen kanssa yhdessä pöytään ja käydä läpi, että näistä asioista tullaan keskustelemaan ja tähän sitä tullaan sitä työskentelyä sitten kirjaamaan ja sovittamaan. Sitten tänne kirjataan myös aiemmin tarjotut palvelut ja arvioinnin vaikuttavuudesta, lapsen näkemystilanteesta, vanhemman näkemystilanteesta, ammatillinen arvio ja sitten eriävät näkemykset, jos on vaikka lapsen ja vanhempien välillä eriäviä näkemyksiä tai vanhempien ja työntekijän välillä, niin nekin tänne kirjataan. Ja sitten tuolla lopussa vielä yhteenveto lapsen suojelun tarpeista ja perheen tuen tarpeista. Joo, mä luulen, että mä annan tässä kohtaa Samille. Joo, tosiaan mä oon Sami Jalleen tuun Salon sointutiimistä. Me tehdään sekä SHL mukaiset palvelutarpeen arviot että lastensuojelutarpeen arviot meidän tiimissä. Lisäksi meillä on toi akuutti
akuutti sosiaalipäivystys, virka-aikainen sosiaalipäivystys, mikä on meillä tässä mukana. Me ollaan syksyn aikana saatu näitä materiaaleja tähän liittyen latuarvioon. Mä ajattelin, että kyllä meidän tiimi on vaikuttunut innokkaalta sen asian ottamiseen työskentelyyn mukaan. Ihan selkeästi on tarvetta. Syksyn aikana meillä on ihan hirveästi ollut kaltoinkohtelua väkivaltaan liittyvää lastensuojelmoitusta ja yhteydenottoa meillä, ja siinä kohtaa tulee aika usein sellainen olo, että tai tilanne, että poliisi ei sitä lähde sen enempää tutkimaan, ja sosiaalityöntekijä on aika yksin sen asian kanssa. Ja mä ajattelin, että siihen kohtaan tämä on varsin hyvänoloinen työkalu. Että tosiaan syksyn aikana me ollaan sitten koitettu, me on ihan hirveän systemaattisesti, varmaan sitä, että voisi sitä systemaattisemminkin käyttää, mutta mä ajattelin, että hyviä kokemuksia meillä on kyllä siitä, että jos me ajatellaan vaikka palvelutarpeen arviota, niin tuosta tulee aika mukavasti ne vahvuustekijät sekä riskitekijät, mitkä niin kuin mä ajattelin, että sitten kun tekee. Meidän tavoite on saada lapsi oikeaan palveluiden piiriin, ja siinä kohtaa, kun me ollaan käytetty tätä mallia, niin se aika mukavasti tulee ne riski- ja vahvuustekijät siihen tämän mallin mukaan sitten löytyy helpommin. Sitten mä ajattelin, että koen, että se vähän lisää tuo kenties systemaattisuutta niihin tilanteisiin, kun miettii, että onko tämä lastensuojelu vai SHL mukaista palvelu, mitä tässä olisi syytä lapselle tarjota sitten jatkossa. Se on sellainen yksi asia, mikä helpottaa. Sitten mä ajattelin, että ihan yhtä lailla, jos miettii erityisen tuen tarvetta, niin mä ajattelin, että niissä on aina taustalla se kasvuolosuhteet, niin koen, että tästä mallista on siihen ihan apua ollut. Ja mitä me kovasti odotetaan siellä kuntapuolella meidän sointutiimissä, mä ajattelin, että me ollaan jonkin verran tätä käytetty hyväksi, mutta se akuutti arviomalli, mikä ilmeisesti on joskus teiltä tulossa, niin mä ajattelin, että koska meillä on toi sosiaalipäivystys siinä mukana, niin se toisi siinä aika paljon lisää. Mutta toisaalta me ollaan tätä mallia myös käytetty niissä akuuttiarvioissa tilanteissa. Esimerkiksi jos tulee lastensuojelmoitus, ja pitää saman tien lähteä sinne paikalle katsomaan, mikä lapsen tilanne on perheessä, niin jonkin verran ollaan käytetty tätä siinä katsottu, että mitkä sieltä löytyy niitä riskitekijöitä. Mä ajattelin, että se on ihan hyvä malli siihen. Lyhkäisesti tässä oli varmaan se meidän käyttö- ja kokemus. Kovasti ollaan oltu tyytyväisiä, odotetaan, että mä ajattelin, että on siinä vielä vähän varmasti fiksuvaa tässä mallissa, mutta hyvä kokemus. Meidän ainakin tiimi on ollut ihan positiivista tämän asian suhteen.